Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Viime kerralla tarkasteltiin symboleja ja päädyttiin binariaakkoston 0 ja yksi. Se on käytännöllinen, koska se on yksinkertaista toteuttaa laitteistona. Toisaalta sillä muodostetulla Boolean algebralla on sama matemaattinen mahtavuus kuin normaalilla algebralla. Nyt meidän pitäisi siis löytää tapa, jolla voimme kuvata eri asioita binääriakkostolla. Lähdetään siis tarkastelemaan tiedon esittämistä binäärisesti. Otetaan ihan aluksi muutama termi, jotka tulevat esiintymään usein. Niistä ensimmäinen on bitti, eli englanniksi bit. Se on yhdistelmä sanoista binary digit, eli binäärinumero, siis 0 tai 1. Sitä käytetään ilmaisemaan, kuinka monta binääriaakkoston merkkiä käytetään, eli kuinka pitkästä merkkionosta on kyse. Esimerkiksi mikäli merkkionon pituus on neljä, voidaan sanoa, että siinä on 4 bittiä. Kun kaksinkertaistetaan merkkionon pituus, meillä on käytössä 8 bittiä eli tavu. Englanniksi tavu on byte ja se on yleisin mittayksikkö, kun merkitään vaikkapa muistin määrää. Silloin se saa eteensä C-järjestelmän etuliitteitä kuten mega, giga tai teraa. Kun merkkionon pituus vielä kaksinkertaistetaan, saadaan 16 bittiä eli sana eli englanniksi word. Tätä nimeä käytetään toisinaan, mutta ei lainkaan niin yleisesti kuin tavua. Onko neljällä bitillä sitten joku oma nimensä? On kyllä, puolitavu eli nibble. Nykyään tähän termiin törmää tuskin koskaan, mutta onhan se kiva tietää täydellisyyden vuoksi. Vaikka binääriakosto mahdollistaisi vaikka kuinka pitkien merkkionien luonnin, käytännössä tiedon binäärisellä esityksellä on aina jokin konkreetti ja rajallinen pituus. Syytähän on ilmeinen, sillä tietokoneen sisäisessä esityksessä varataan vain tietty määrä bittejä. Tämä merkitsee sitä, että bittimäärä rajaa kuinka monta erilaista binääriesitystä on mahdollista olla olemassa. Koska kukin bitti voi olla kahdessa tilassa, Esimerkiksi neljällä bitillä on mahdollista esittää kaksi potenssiin neljä, eli 16 erilaista merkkionoa. Samaa kaavaa voidaan soveltaa tavuun, jolla voidaan esittää kaksi potenssiin kahdeksan, eli 256 erilaista merkkionoa. Sanalla merkkiöiden määräksi tulee kaksi potenssiin 16, eli 65 536. Nyt voidaan alkaa tarkastella binääristä esitysmuotoa. Lähdetään liikkeelle luonnollisista luvuista. Kun numeroita halutaan esittää binäärimuodossa, meidän on sovittava, millä tavoin ne koodataan piteiksi. Luonnollisille luvuille tämä on suoraviivaista. järjestelmän luku 0 kuvautuu binäärisesti merkiksi 0. Ja luku 1 merkiksi 1. Lukua kaksi varten täytyy käyttää seuraavaa bittiä, joten se esitetään muodossa 1,0. Ja luku 3 muodossa 1,1. Seuraavaksi tarvitsemme taas yhden pitin lisää, joten luku 4 esitetään muodossa 1,0,0. Ja luku 5 muodossa 1,0,1. Tämä ei poikkea siitä, miten toimitaan kymmenjärjestelmässä. Ainoastaan Merkkejä on nyt vähemmän, joten heti yhden jälkeen joudutaan ottamaan käyttöön uusi sarake, eli uusi bitti. Kuten hetki sitten oli puhetta, käytännössä binäärisessä esityksessä käytetään jotain tiettyä, ennalta sovittua määrää bittejä. Tässä taulukossa lukujen esittämiseen käytetään viittä bittiä, eli käytössä on kaksi potenssiin 5 eli 32 erilaista merkkionoa. Niinpä viidellä pitillä luonnollisten lukujen lukualue rajoittuu 31, sillä luku 32 vaatisi kuudennen pitin käyttöönoton. Mitä enemmän bittejä on käytössä, sitä laajempi on myös lukualue. Tavulla voidaan esittää luvut 0-255 ja sanalla luvut 0-65535. Negatiiviset luvut ovat ongelmallisimpia, mutta niillekin löytyy näppärä ratkaisu. Sen ymmärtämiseksi voidaan ensin miettiä, miten analogiset matkamittarit tai nauhalaskurit toimivat. Kun matkamittarin lisätään yksi, sen alin numero siirtyy yhden pykälän eteenpäin. Mikäli siirroksessa satuttiin menemään yhdeksästä nollaan, siirretään myös seuraavaa numeroa pykälän eteenpäin. Ja jos siinäkin mentiin yhdeksästä nollaan, niin siirretään myös sitä seuraavaa eteenpäin. Ja niin edelleen. Negatiivisissa luuissa on kyse vähennyslaskusta, eli matkamittarissa siirryttäisiinkin taaksepäin. Jos aloitamme nollasta, yhden vähentäminen pyöräyttää mittarin ympäri lukemaan 99999, joten tämä vastaisi siis arvoa miinus yksi siirtymällä siitä taaksepäin antaa 99998, joka vastaisi siis arvoa miinus kaksi. Törmäsimme tähän ideaan, eli yhdeksän komplementtiin, jo aiemmin Paskalain laskimen yhteydessä. Ajatellaan, että tätä samaa menetelmää sovellettaisiin binääriesitykseen. Meillä on taas käytössä 5 bittiä, eli 32 bittionoa. Niistä ensimmäiset 16 ovat täsmälleen samat kuin luonnollisilla luuilla 0-15. Nollaa siis kuvaa sarja bittejä. Jos nyt rullataan matkamittarin tapaan taaksepäin nollasta, saadaan tulokseksi sarja ykkösiä, joka vastaa nyt siis arvoa miinus yksi. Jos tämä intuitiivinen selitys tuntuu epämääräiseltä, voimme kyllä laskea, miten muunnos tapahtuisi. Positiivista lukua 1 vastaava negatiivinen luku 1 voidaan laskea kääntämällä ensin positiivisen luvun bitit ympäri niin, että jokaisesta yhdestä tulee nolla ja jokaisesta nollasta tulee yksi. Tämän jälkeen lisätään saatuun lukuun 1 ja tuloksena on negatiivisen luvun binääriesitys. Tätä esitystapaa kutsutaan Kahden komplementiksi. Katsotaanpa eteenpäin. Siirrytään lukuarvoon miinus kaksi. Matkamittarivertauksen mukaisesti alin numero eli bitti pyörähtää nyt taaksepäin nollaksi. Ja sama laskennallisesti. Positiivisen luvun kaksi bittiesityksestä käännetään bitit ympäri, eli lisätään siihen yksi. Ja tuloksena on negatiivisen luvun miinus kaksi binääriesitys. Tätä voidaan jatkaa, kunnes tullaan lukuun miinus 16. Se on pienin luku, mitä viidellä pitillä voidaan esittää. Jos jatkettaisiin tästä eteenpäin, seuraavaksi olisi vuorossa esitysmuoto 01111, 1, 1, 1, 1, mutta se vastaa jo arvaa 15. Niinpä viidellä pitillä esitettävien kokonaislukujen lukualue on miinus 16 plus 15. Negatiivisia lukuja on siis Yksi enemmän kuin positiivisia, koska nolla vie yhden paikan positiivisten lukujen joukosta. On siis tärkeää miettiä, kuinka monta bittiä on käytössä lukujen merkitsemistä varten. Lukualueella on aina rajat eli suurin ja pienen luku, jotka voidaan esittää. Kahden komplementilla rajat ovat seuraavat. Kahdeksalla bitillä miinus 128. 127. 16 bitillä miinus 32 768, 32 767. 32 bitillä noin plus miinus 2 miljardia. Ja 64 bitillä noin plus miinus 9 triljoonaa. Kokonaisluvulle löytyy siis kutakuinkin helposti binääriesitys. Jatketaanpa eteenpäin desimaalilukuihin, joiden pinaaristyksestä käytetään yleensä nimeä liukuluku eli englanniksi floating point number. Nimi kuvaa sitä, että desimaalipilkun tai angloamerikkalaisittain desimaalipisteen paikka voi liukua esitystavassa. Liukulut voidaan esittää muodossa mk potenssiin e, missä m on mantissa, k on kantaluku ja e eksponentti. Esimerkiksi jos kantaluku k on 10, niin 4,3854 voidaan esittää muodossa 0,43854 kertaa 10 potenssiin 1. Luku 8420542 voidaan liuuttaa muotoon 0,8420542 kertaa 10 potenssiin 7, ja luku miinus 0,002334 muotoon miinus 0,2334 kertaa 10 potenssiin miinus 2. Sama idea voidaan soveltaa myös binäriesitykseen, kun kantaluku k on 2. Menetelmän ideana on se, että mantissa ja eksponentti kuvataan kokonaislukuina, joille on varattu tietty tila binäriesityksessä. Laitetaan, että käytössä on neljä tavua, eli 32 bittiä. Niistä 20 bittiä on varattu mantissalle ja 12 eksponentille. Nyt nämä luvut voidaan sijoittaa niille varattuihin bitteihin. Mikäli mantissa vaatii enemmän bittejä kuin sille on varattu, luku katkaistaan, jolloin tapahtuu pyöristys. Eksponentin on sen sijaan mahduttava sille varattuun tilaan, sillä muutoin liukuluku vuotaa joko arvuolensa yli tai sen ali. Liukuluvun esitysmuodon tarkempi kuvaus on työlämpää, eikä tässä aleta kuvata sitä sen tarkemmin. Tärkeintä on, että meillä on olemassa standardoituja tapoja tehdä se, joista yleisin on IEEN 754-standardi. Esimerkiksi sen 128 bitin muodossa maantissalle on varattu 113 bittiä ja sen tarkkuus on siis noin 34 desimaalia. Numeroille löytyi melko luontainen tapa esittää ne binäärimuodossa. Toisinaan tällaista luonnollista tapaa ei ole, vaan täytyy sopia, mitä mikin bitti tarkoittaa. Yksi esimerkki tästä on kirjaimerkit. Tietokodeiden alkuaikoina jokaisella valmistajalla oli oma tapansa määritellä, mikä kirjain vastaa mitäkin koodia. Yksi valmistaja saattoi määritellä binäärikoodauksen yhdellä tavalla, Toinen valmistaja toisella tavalla. Tämä tarkoitti sitä, että yhden järjestelmän teksti ei ollut suoraan käytettävissä toisessa järjestelmässä. Mikä auttaa tällaisessa tilanteessa? Standardointi. Tekstin kohdalla ensimmäinen laaja standardi oli ASCII eli American Standard Code for Information Interchange, jonka ensimmäinen versio ilmestyi vuonna 1963. ASCII koodaa kirjain, numero ja välimerkkisymbolit seitsemällä pitillä, joten sillä voidaan kuota 128 symbolia. Ne on jaettu neljään 32 symbolin ryhmään, joista ensimmäinen sisältää niin sanottuja kontrollikoodeja. Ne eivät ole varsinaisia näkyviä symboleita, vaan niillä ohjataan esimerkiksi tekstidokumentin muotoilua. Näitä ovat muun mm. muassa symboli 13CR eli carriage return, joka tarkoittaa rivinvaihtoa, tai symboli 11HT eli horizontal tab eli vaakasuuntainen sarkain, tai symboli 8BS eli backspace eli merkin poisto. Itse asiassa kutakin näitä symbolia suoraan vastaavat näppäivät löytyvät yhä tietokoneen näppäimistöstä toinen ryhmä sisältää välimerkit, numerot ja yleisiä symboleita. Kolmannesta ryhmästä löytyy suuraakkoset ja neljännestä ryhmästä pienaakkoset. Kun katsotaan koko taulukkoa, on helppo huomata sen ilmeinen rajoittuneisuus. Siitä ei löydy esimerkiksi suomen kieleen kuuluvia aakkosia ruotsalainen O, Ä ja Ö. Niinpä Suomessa nämä ääkköset oli lisätty aakkosten loppuun haka- ja kaarisulkujen sekä pystyjä kenoviivan tilalle. Muissa latinalaiseen aakkostoon perustuvissa kielissä tehtiin samankaltaisia korvauksia. Suuri parannus tapahtui vuonna 1987, jolloin julkaistiin ASKIN kahdeksanpittinen laajennus Isolatin 1, jolloin merkkien määrä kaksinkertaistui ja perusmerkistöön saatiin lisättyä läntisin kieliin kuuluvat merkit. Samalla standardoitiin myös laajennukset muun muassa kyrillisille kirjaimille sekä heprean ja arabian aakkostoille. Mutta tämäkään ei tietysti vielä kattanut kaikkia kieliä, joten vuonna 1990 julkaistiin ensimmäinen versio Unicode-merkistöstä, joka käytti aluksi 16 bittiä, mutta jo toisesta versiosta vuonna 1996 lähtien esitystavan pituutta ei ole enää kiinnitetty, vaan Unicode voi laajata vapaasti. Niinpä Unicode-standardin tuoreen versio 14 syyskuulta 2021 sisältää 159 modernia ja historiallista merkistöä, symbolijoukkoja ja emojeja, kaiken kaikkiaan lähes 150 000 symbolia. Tämän merkistön 128 ensimmäistä symbolia ovat kuitenkin yhä edelleen samat kuin mitä haski standardin määritteli 60 vuotta sitten. Tähän asti olemme päässeet tiedon binäärisessä esityksessä melko helpolla. Mutta maailma ei ole näin suoraviivainen, ja suurin osa maailman tiedosta ei ole näin suoraviivaista muuntaa piteiksi. Meidän täytyy siis laventaa näkökulmaamme ja tarkastella, miten tämä muunnos, eli digitointi, voidaan oikein tehdä.